Opiskelijatytöt jakavat huoneen opiskelija-asuntolassa. Tässä se nyt on. Meidän ikioma huone. Niinpä. Niin siistiä kun on. Yhdessä tällainen näin hieno huone. Kerran toinen tytöistä tuli myöhään yöllä kotiin. Hän hiipi hiljaa pimeässä sänkyynsä, koska ei halunnut herättää huonetoveriaan. No niin, ihan hiljaa. Miksiköhän hänellä on noin peitto pään päällä? No, ei kun Tyttö oli juuri nukahtamaisillaan, kun hän kuuli jonkun hyräilevän. Hän sanoi, hei, lopeta tuo hyräily. Minä haluan nukkua. Huonekaveri ei vastannut, mutta hyräily loppui ja tyttö nukahti. Hän heräsi aikaisin aamulla. Kello on vasta 5. Nukahdan. Hänestä oli aivan liian varhaista nousta, joten hän yritti nukahtaa uudelleen. Taas hän kuuli hyräilyä toiselta puolelta huonetta. Please, nukutaan vielä, hän sanoi huonetoverilleen. Huonekaverin vastausta ei kuulunut, mutta hyräily jatkui. Tyttö tulistui ja huusi. Lopeta nyt, tämä ei ole enää hauskaa. Kun hyräily ei vieläkään loppunut, tyttö pomppasi vuoteesta ja syöksyi huonekaverinsa vuoteen luo. Oikeesti, nyt sää saa loppua. Kun tyttö nosti kaverinsa peittoa, hän huomasi, ettei... Lopeta nyt. Miksi sä et lopeta? Mitä? Tämän tarinan kuulin vanhalta mieheltä, joka katsoi muita aina epäluuloisesti ikään kuin hän olisi ollut varuillaan. Vanhus kertoi näin. Nuorena opiskelijana kuuluin 9 kaveruksen porukkaan, joka piti aina yhtä. Me pidetään aina yhtä, eiks niin? Joo! Järjestimme kaikenlaisia viattomia kepposia toisillemme ja muillekin. Kerran keksimme pyytää 2 tuttua kaveria kanssamme retkelle autioituneelle maatilalle. Siellä oli muutama vuosi aiemmin surmattu 2 nuorta miestä, eikä murhaajaa oltu saatu koskaan kiinni. Mä ajattelin pyytää mun 2 tuttua kaveria autioituneelle maatilalle, sille missä oli surmattu ne 2 miestä muutama vuosi aiemmin. Ai sille, joo mä luin lehdessä. Ei tehdään niille kepponen siellä. Ne pielestyi varmasti ihan sairaasti. Oi, tosi hyvä idea. Annoimme toiselle vieraistamme kynttilän ja käskimme hänen käydä talon 3. kerroksessa kynttilän valossa. Pojan piti viipyä yläkerrassa puoli tuntia ja puhua pukahtamatta. Vannotimme häntä, ettei hän saanut syttää valoja, jos kynttilä sammuisi. Ota tästä kynttilä ja muista, että sinun täytyy puhua koko ajan. Et saa sytyttää valoja, vaikka kynttilä sammuisi. Seisoimme pihalla katsomassa, kuinka poika liikkui talossa. Näimme valon nousevan ensin 2. ja sitten 3. kerrokseen, kunnes talo pimeni kokonaan. Arvelimme, että jokin ikkuna oli ollut raollaan ja että kynttilä oli sammunut vedossa. Poikaa ei kuitenkaan kuulunut takaisin. Miksi ei oikein tuu takaisin? Toinen vieraamme lähti etsimään kaveriaan. Hänkin hävisi 3. kerroksen päästyään. Huutelimme häntä turhaan tulemaan alas. Eikö se ole teissäkin viipynyt siellä aika kauan? Joo, niin on. Huudellaan sitä. Hei Matias, tuutko sä kohta sieltä? Lopulta lähdimme joukolla etsimään poikia. Taskulampujen valoissa etenimme talossa, joka oli hiljainen ja pimeä kuin hauta. Missä ne oikein on? Huhuilimme poikia toisessa kerroksessa, mutta emme saaneet vastata. Huhu, onks täällä ketään? 3. kerros näytti olevan avoin ullakko, mutta siellä poikia ei näkynyt. Pölyisellä lattialla erottui jalanjälkiä, jotka johtivat viereiseen huoneeseen. Huone osoittautui tyhjäksi, mutta lattialla oli tuoretta verta ja sen ikkuna oli raollaan. Täällä ei näe mitään. Hei, sytyttäkää joku vaan. Kattokaa, tuossa on verta. Ja se on tuore. Katso, ikkuna on raollaan. Niinpä onkin.
Ullakolta oli maahan ainakin 6 metriä, mutta mikään ei viitannut siihen, että joku olisi kiivennyt tai pudonnut ikkunasta alas. Tutkimme vielä koko talon ympäristön, mutta emme löytäneet merkkiäkään pojista. Luulimme ensin, että pojat olivat tehneet meille kepposen ja että se nauroivat nyt tyhmyydemme seuraavana päivänä. Mutta he eivät nauraneet. Poikia ei nimittäin koskaan löytynyt. Tämä on varmasti jokin jekko. Eivät he voi olla kiivenneet ikkunasta tai punonneet tai jotain sen tapaista. Huomenna nauramme yhdessä tälle meidän tyhmyydemme. Seuraavana päivänä. Heitä ei enää löydy. He ovat kadonneet. Ikuisiksi ajoiksi. Ei tässä oikeastaan ole sen enempää kertomista. Ei muuta kuin että joka vuosi poikien katoamispäivänä joku porukkamme jäsenistä kuoli tai sekosi. Nyt minä olen ainoa jäljelle jäänyt selväjärkinen. Mutta on hetkiä, jolloin minullakin on hieno. Auto, ala! Kiitos kun katsois. Karmivaa Halloweenia.